Joo, se on ollut Arstupin kanavilta päivää ja tuota niin, niin Litlihan oli tullut jälleen kerran kiinnostava parksaa, että tuommoinen 20 voltin akkuperheeseen kuuluva tuota niin, niin laite ja minä oikopäättöitten jälkeen menin sitä sieltä hakemaan ja kuinka ollakaan niitä oli vielä reilusti siellä jäljellä. Ja tuota niin, niin tuon näköinen puukkosaha patkaahan sieltä laatikosta sitten löytyi ja ohjekirjahan siellä toki on, mutta tuolla laatikossa ei tällä kertaa ollut mitään muuta kuin tota, toi varsinainen saha ja ohjekirja ja tuon saha alla yksi tuommoinen puuterä. Tuo on tosiaan semmoisen noin 1,5-2 kiloa ehkä painaa tuo saha, semmoinen aika ketterän kevyehkön tuntunen käteen. Ei liian painava ollenkaan ja tota niin, niin tossa mä vähän aikaa äimistelin, että mikä tää kahva tässä on, että liittyykö se johonkin tuohon terän lukitukseen tai jotain, mutta sehän on tosiaan niin ton jalan, mikä tulee tuo tukijalka tosta, niin sen liikuttelu ulos taikka sisäänpäin tulee tuossa videolla kohta niin näkyy. Mut sinne tuolla pikalukituksella saman terää kiinni ja näin pois päikkeensä. No siinähän akkuporakoneessa oli tuo akku ja tuo porakonekin oli siellä sisällä sattu olemaan, niin nopsaa hajin siitä tuon akun. Tossahan ei tosiaan tullut mukana tota akkua. Tuli 39,90, kun tuo oli tuo koneen pelkkä runko. Mutta näinhän se lähti sillä porakoneen akulla peuhaamaan ja tuolla on tosiaan tuossa vasemmalla puolella tämmönen katkaisija, mistä saa porukasta sitten säätää tuota tuommoista heiluriasentoa. En tiedä tekeekö tuommoisella heilurilla mitään. Mä luulisin, että kauemmin tuommoinen saha kestää, kun se antaa olla ilman tuota heiluria. Joo, nythän tuossa tulikin jo kuvatulta videolta puhetta. Tätä. Minä päin tässä hölköttele tämän enempiä sitten, niin tämän loppuvideon aika. Nauttikaa testissä. Tämmönen peli. Käyväpä kokeilemaan, miten sillä pakoputki katkeaa. No niin, otetaanpas tuota tässä nyt sitten testiin. Mä ostin näitä Switzerlandiasta tehtyjä. Oli siinä näitä raatosahateriä nyt sitten. Niin, tämmönen paketillinen. En tiedä sitten, että kauanko tämmönen raatosahan terää kestää, mutta ei sillä nyt sitten tässä kohtaa on niin isoa merkitystä, kun testataan sitä tuohon pakoputkimeeseen, että miten se siihen uppoaa. Tuossa ohjeessa tosiaan sanottiin, että tämä pitäisi tämä jalka aina pitää kiinni tuossa. No kyllähän se ymmärtää, niin se ei pääse sitten niin paljon heilumaan, jos sitä taas perus näin sahaisi. Mutta tässä on tämmöistä normaalia, olisiko 2 tuuma pakoputkea Piltemasta tällaista näin. Niin tuo on aika paksun näköinen tuo seinämä, mutta siinä on, ei se niin paksu ole, sitä on rälläkellä leikattu. Niin. Katsotaan nyt, että heiluriliikkeet on nollassa ja lähdetään tästä ottaa siivu, että miten käy. Pitäisiköhän mulla laittaa suojalasit päähän, jos tuossa lentää oikein tuota pärskettä, niin ei me sentään näkö. Näin. No niin, onko nyt komea meikäläinen? Kyllä. Juu. Kokeillaan. Tuota turvakatkaisia pohjaa ja kaikki tavarat on laitettu tulemaan silmille. Vähän tärisee tää, kun ei metallia. Tää on tämmönen, tää pöytä, niin tämmöstä vaneeria. Ja kohtuullisen ohuttakin vielä. Mutta tota,
Kyllä mä nyt sanoisin, että tuota ihan siistin leikkuu jälleen kyllä tekee. Olisi voinut painaa varmaan vähän enemmänkin, niin olisi mennyt nopeampaa, mutta tota, en nyt viittinyt, ei ole niin kiire tässä hommassa. Sitä en tiedä, että miten pitkään tuo kestää, mutta tuota niin toivon mukaan kestää pidemmän aikaa. Ja tuota, ei siinä mitään. Tää on kyllä äärimmäisen kätevä tämmönen akkukäyttöinen saha. Se ei varmaan tämmöisen putken sahamissa hirveästi kuluta tuota akkuakkaa tuossa. Nyt siitä on vielä siinä vihreä näkyy tuolla. Ja eihän näitä nyt sahata niin kuin jatkuvalla syötteellä, niin kuin tuntitolokulla tuommoisella sahalla, ainakaan meikäläisen käytössä. Tämmöisiä pakoputkia ynnä muita, niin onhan se nyt tavallaan kätevämpi sahata, kun jos tarvii vaikka poikki auto alta saada, kun ruveta rälläkällä, mikä ei ulotu sinne systeemiin. Taikka jos tekee mieli vaikka joku komero laittaa palasit kotona, mikä lähtee kaatopaikalle, niin ei muuta kuin tuolla vaan surauttaa sen kahtia tai mitä nyt haluaa. Tää on monessa hommaa tämmönen puukkosaha kätevä, että jos sulla on esimerkiksi joku tämmönen tota niin tää nyt on vähän huono tähän demonstreerata, mutta tuota, sanotaan näin, että auton pohjassa on vaikka tämmönen runkopalakki menee siellä. Ja tossa on toinen seinämä, näin poispäin. Niin tuonne kulumaan, jos tuohon pitää tämmönen pala vaihtaa, niin tuonne kulumaan on aika vaikea rälläkällä ajaa. Koska se rupeaa ottaa tähänkin jo sitten leikkaamaan myös tätä. Tai jos täältä ajaa, niin et sä pääse siihen, kun tuohon, siihen joutuu 2-3 senttiä jättää sahaamatta. Kun se rupeaa ottaa tänne pystyyn jostain kiinni. Niin tämmöisellä sahalla, niin sä pääset tuonne ihan tuonne kulumaa astikka. Rälläkällä ei pääse. Tämmösiä johonkin hommia, peltikorjausjuttuja ja tämmösiä, niin aivan oiva peli. Ensi kokemuksen jälkeen, niin annetaan sille, en mä nyt 5 kautta 5, jos tää toimii tälleen näin eikä me rikki, niin tää on 5 kautta 5. Tää on yllättävän kevyt, ei paina montaa kiloa, tää varmaan painaa tuommoisen 1,5 litran maitopurkin verran. Tämä on ihan kähy peli. Kiitos kun katsoit videon ja seuraavissa videoissa taas jotain muunlaista sittiä. Hei!